Mitä? No, saataisiko lepulla mikä se aika olisi ja mikä olisi se puuttua? Se? Nyt sinun vuoro. Nyt minun vuoro. Joo. Jos me syötäisiin lounassa kotona, et ollaanko me tunkirjoitemassa, jos me tullaan. Mulla on sinne vähän tunne, että mä oon ollut laiminlyöt poikia aika paljon. Koska mulla on sinne tunne, että ne ei toivokaan lyöt meille. Benjun vuoro. Sitä nyt tässä yritetään korjata. No niin, jos nyt laittaisi niin tuossa päiväryössä. Oliko? Mutta sillä miehellä oli työ. Oho. Olisiko se iltapäivä juttu vai? Bobin vuoro. Bobin vuoro. Huomenna ei tosi ollut mitään 2 tuntia. No niin, toivottavasti ei. Nyt tänään aamulla tosiaan oli ajateltu, että sunnuntai, että silloin mennään mökille, että silloin hyvä keli. Mutta sääennustus oli muuttunut. Joani sanoi tänä aamulla, että lähdetään nyt. Ja siellä oli tosi hyvä iso pala pavalle, iso pavalle. Ja kaikki oli vihreitä. Ja sitten vielä ajettiin ruohonleikkurille, niin alkoi tuntua ihan keskellä. Iso pala Bobille. Oli ihan tuttu kivalle olla. Mietin jopa sitä, että nyt iso pala Benille. Tavaraa, että olisi ollut jopa yötä sitten. No ei, mä ei tunnusta mitään, kun meillä piti tulla toi yksi Petarin kotti tänne pestäväksi, kun mä siitä se rantakammari kunnes oltiin siellä, niin nyt se on niin silleen valmiina, että saadaan toi patja vietyä sinne, niin sinne voi majoittautua sitten, koska jos sä tulet poikien kanssa ensi viikolla, niin te syötte enemmän kuin minä. Ja vähän liian vielä kylmä. Rouva sä annat. Te olette 2. Nää. Et saa. No niin, se on yksi mahdollisuus, totta. Joo, mutta mitäs tykkäsit siitä, jos tultaisiin huomenna silleen, että tehtäisiin päivällistä? Bobby Busso? Okei. Sandwich ne viimeinen che vuoi nella busta. Mikä? Bento bene, chef. Busso? Mitäs me tullaan? Laita vaikka viestinä, niin mä muistan sitä. Tiens, Bobo. Tamam. Hyvä, tärkeä. Meidän Bobo sitten se. Varmaan salaatissa. Okei, me tehdään salaatin. Onko jo salaatti, onko joku mitä siihen ei saa laittaa? Bento, ma ti direito di una perché? Niin mä ajattelin just, että jos laittaisi niinku erilleen. Ja jokainen sotkisi siitä sen salaattinsa. Bassani, ay bassani, jäätelö, ay jäätelö, ice cream, dunderma, ay dunderma. Ding dang darang, ding darang, ding dang darang, ding darang, dang dang. Everybody.